Moikka kaikille. Tässä on Kari Tuukkanen, Climatrix-palvelun perustaja. Tällä videolla mä näytän ja kerron lyhyesti, mikä on Climatrix-palvelu ja mitä sillä voi tehdä. Sehän on palvelu ilmastonmuutoksen aiheuttamien fyysisten riskien laskemiseksi pankeille, vakuutusyhtiöille, isoille kiinteistösijoittajille ja kiinteistöjen omistajille. Ja se laskee usean eri ilmastoriskikategorian suhteellisen suuruuden ja myös niiden taloudellisen vaikuttavuuden kokonaiselle kohdesalkulle tai sitten ihan yksittäiselle kohteelle. Ja tämähän toimii siten, että ensimmäinen asia on tietysti se, että miten me saadaan ne kohteet, esimerkiksi rakennukset tänne palveluun, niin meillä on täällä mahdollisuus sitten imuroida ne vaikka siirtotiedoston kautta sisään, jos niitä on paljon, mikä on järkevää ja tehokasta. Mutta sitten jos niitä on ihan yksittäisiä, niin sitten tänne voi kirjoitella vaan nimeä ja valita kohteen tyyppiä, minkä tyyppinen kohde kyseessä, ja sitten kirjoittaa sille osoitteen, ja osoitteen perusteella se sitten paikantuu, ja pinta-ala, kun rakennuksesta puhutaan, ja silloin se laskee tiettyjä perusasioita pinta-alapohjaisesti, ja sitten myös paljon muuta tietoa niistä kohteista, hyvinkin niin kuin pitkälle meneviä, esimerkiksi tulvan haavoittuvuuteen vaikuttavia asioita on sitten mahdollisuus sinne täydentää, ja mitä enemmän kohteista on tietoja, niin sitä tarkempia tuloksia me saadaan. Ihan jo pelkästään sillä osoitteellakin niin päästään liikkeelle. No nyt lähdetään siitä, että meillä on tänne tuotu tietty määrä kohteita, ja me lähdetään nyt analysoimaan sitä kiinteistökannan ilmastoriskisyyttä. Ja ensimmäinen asia on se, että me valitaan täältä niin sanottu ilmastoskenaario. Ja nämähän on YK:n ilmastopaneelin määrittämiä. Lähtee siitä, että miten hyvin globaalisti onnistuu päästöjen vähentäminen, kasvihuonekaasupäästöjen vähentäminen. Ja täällä on nyt 3 skenaariota, niitä on muitakin tarjolla, mutta nyt tässä on valittu 3. Eli tämä ensimmäinen 2.6 täällä niin tarkoittaa sitä, että kutakuinkin sen Pariisin sopimuksen noin 1,5 asteen lämpenemisen puitteissa pysyisi nämä päästöjen vähentämiset. Ja sitten 4.5-8.5 on sitten se, että mennään niin kuin pessimistisempään suuntaan ja valitaan nyt tuo RCP 8.5, koska sitä edellyttää muun muassa EU-taksonomian mukainen ilmastoriskiraportointi. Sitten on riskikategoriat valittavissa. Näitähän on 28 kaikkiaan EU määritellyt. Suomessa me pärjäämme hyvin, kun me tehdään näille 6 se analyysi. Eli siellä on tulvaa, lämpörasitusta, lumikuormaa, tuulisuutta, sateisuutta, rankkasateita ja metsäpaloja. Ja näitä sitten analysoiden niin saadaan myöskin taksonomian mukaiset vaatimukset täytettyä. Sitten on aikajänteitä, että nämä on myös joustavasti tänne syötettävissä, mitä aikajänteitä halutaan tarkastella, ja valitaan nyt esimerkinomaisesti sitten 2050 painetaan show, niin sitten se alkaa värjäilemään noita kartalla olevia rakennuksia sitten sen tulvariskisyyden mukaan, niin kun mitä punaisempi se täppä on, niin sitä korkeampi riski siellä on, että tuolla on sitten Turun rannikon läheisyydessä on sitten jo melko korkeakin, tai sitten lämpörasitus yhtä lailla, niin sitten rupeaa näkyy Suomessakin nämä lämpövyöhykkeet tässä vähän. Ja näihin vaikuttaa sitten tietysti sijainnin mukaan se niin altistuu vaaratekijöille, eli näille riskikategorioille. Ja sitten toinen oleellinen käsite tässä on se haavoittuvuus, eli esimerkiksi rakennusten rakenteelliset tekijät voi vaikuttaa siihen, että kuinka haavoittuva se on tulvalle, kuinka hyvin siellä on tulvasuojaukset tehty, ja onko siellä kellaria, ja miten ylipäänsä se niin kuin haavoittuu tulvavedestä tai yhtä lailla kuumarasituksesta, että onko siellä uudet skarpit talotekniikat paikallaan, jotka sitten niin kuin torjuu sitä lämpöaaltoa, vai eikö ole. Tämän tyyppisistä asioista yhteenlaskettuna sitten tulee tämmöinen suhteellinen riskiluku. Tämä kartta on yksi tapa nähdä, että mihin ne niin kuin kasaantuu ne riskit. Että niin kuin tästä tietysti nähdään, että Suomessakin niin lämpörasitusriskit kasaantuu selvästi enemmän Etelä-Suomeen kuin Pohjoiseen. Ei ehkä kauhean yllättävää. Sitten niin kuin listan näkymä on
hirveän tehokas silloin, kun meillä on paljon kohteita, niin on työlästä yksi kerrallaan niitä analysoida. Siksi meillä on tässä tämmöinen listanäkymä, että me saadaan tehokkaasti sorteerattua. Vaikka tuhansista kohteista voidaan poimia esimerkiksi se suurimman riskin alla oleva 5% tai 10% kohdistaa sitten toimenpiteitä niihin, niin sillä nostetaan sitä kiinteistösalkun ilmastokestävyyttä aivan merkittävästi. Ja sitten seuraava steppi on sitten se, että me lähdetään analysoimaan jotain kohdetta siellä vähän niin kuin tarkemmin ja mennään sitten vaikka takaisin sitten tuonne Turkuun tai sinne lähettyville ja otetaan sieltä sitten kohdetarkasteluun ja saadaan sitten riskikortti tietyllä tapaa. Nähdään yhdellä silmäyksellä nämä 6 riskikategoriaa eri aikajänteille ja eri ilmastoskenaarioilla se suhteellinen riskiluku. Ja tämä kuva nyt kertoo meille sen, että tuolla kohteella tulvariski on koko ajan melko korkea ja sitten erityisesti vuonna 2100 se on äärettömän korkea. Kuumarasitus siellä nousee merkittävästikin ajan saatossa. Lumikuorma, metsäpalo eikä niin kuin voimakkaat sadetapahtumatkaan ehkä niin kauheasti. Tuulisuus on korkeata, mutta se ei kauheasti ole niin kuin lisääntymään päin siellä sitten kuitenkaan. Ja sitten täällä on muita tietoja, että esimerkiksi kuinka suuri osa siitä kohteesta, siitä tontista altistuu tämmöiselle rankkasateen aiheuttamalle hulevesitulville. Tässä on jopa 96%, että käytössä koko tontti on altis. Silloin kun tulee tänne 52 mm rankkasade tunnissa, jonka Syke, Suomen ympäristökeskus, on mallintanut, niin katsotaan sitä kohta vähän tarkemmin. Mutta merkittävä hulevesitulvariski. Ja sitten saadaan myös tämmöisiä niin kuin sen ilmastoriskin taloudellisen arvion mittareita. Eli käytännössä voidaan katsoa, että 10% niin kuin kohteen markkina-arvosta on niin kuin alttiina ilmastonmuutoksen aiheuttamia riskeillä. Näitä voisi purkaa täällä niin kuin eri kategorioista voisi tarkastella, että mistä se niin kuin sitten lopulta koostuu se riskin taloudellinen arvo. Ja näihin on sitten laskentakaavat olemassa, miten mikäkin näistä lasketaan, vahinkoperusteisesti tai kustannusperusteisesti. Ja nyt voidaan sitten vähän vielä tarkastella, että no miksi se sitten oli noin valtaisa se tulvariski täällä, niin sitten me voidaan nähdä, että okei, laitetaan täältä vähän tuommoista niin kuin rannikkotulvaa päälle ja nähdään sitten, että no selvähän se on, että se osuu tuommoisen aika niin kuin korkean rannikkotulvariskin alueelle ja se nostaa sitten riskisyyttä siitä. Ja sitten toisaalta voidaan tarkastella 52 millin sateen aiheuttamaa hulevesitulvaa, niin nähdään, että se tonttikin on siinä sitten aika niin kuin altis tällaiselle rankkasateen aiheuttamalle hulevesitulvalle. Eli tämmöisen niin kuin sijainti- ja paikkatietopohjaisen analyysin ja useiden satojen eri ilmasto- ja ympäristötietojen ja mallien varaan perustuu tämä laskenta tuolla taustalla. Ja sitten tämähän toimii koko Euroopassa. Voidaan vaihtaa vaikka sadetapahtumaa, otetaan tarkasteluun ja nähdään, että tuolla Göteborgissa ja Norjan länsirannikolla on voimakkaat sateet ja me voidaan se niin kuin ymmärtää sitä kautta, että laitetaan tuolta tuommoinen voimakkaiden sadatapahtumia kuvaava ilmastomalli niin kuin näkyviin ja se värjää sitten just tuon Norjan rannikon tuolla sitten hyvin niin kuin tummasiniseksi, joka tarkoittaa, että erittäin suurella todennäköisyydellä juuri siellä on sitten voimakkaita sadetapahtumia. Ja sehän me tiedetään, että näin on. Ja tällä voidaan sitten laskea, että kuinka voimakkaita ne on ja kuinka suuri vaikutus niillä on. Tai yhtä lailla sitten Etelä-Eurooppaan, kun mennään, niin jos metsäpalot yleistyy. Suomessa toki kaikkein parhaat aineistot, mutta kattavuus on koko Euroopasta. Ja nämä kaikki tiedot saa täältä ulos erilaisina raportteina, Excel, PDF-raportteina ja sitten tosiaan tämmöisen niin kuin tiedonsiirtorajapinnan kautta voi viedä myös ulkopuoliseen sovellukseen. Mutta tällainen on Climatrix-palvelu ja tällaisia asioita sillä voi tehdä. Kiitoksia ajasta.